Tuli kiinni, että se aukesi. Tuli äsken kiinni, että se aukesi. Nyt pyydettiin netistä. Mitä te teette? Pelkkä handjobi. Olis blow? Ei. Koska en mä vitti liiku. Siinä näkyvillä. Ihan loppuun asti. Joo. Se oli kyllä kiva. Kun sitten kuitenkin sen jälkeen sit niinku... No koko yön me oltiin silleen ihan lähekkeen nukuttiin. Joo. Se oli kiva. Joo. Et tiedätkö, se ei ollut vaan se, lähdenpä tästä nyt suihkuun. Jep. Tai muuta. Se oli silleen. Mutta niinku... Hauskaa. Tekikö se sulle mitään? Kyllä se yritti niinku jotain tonne, mutta sit mä vaan siirsin sen käden pois. Sit se vaan otti lähelle ja piti. Koska se oli mulle ihan fine, tiiäks. En mä halunnut mitään. Sen kummempaa. Vittu. Mut mä tiesin sen, että jos joku, niin te kaksi. Mä tiesin sen. Ai. I knew it. Sit sä olit vaan, ei todellakaan. Sitten 2 päivää. I don't like bitch. Nyt vaan such a whore päällä. Jep. No ei, mut se nyt on vaan semmoista viatonta. Kaikkihan on. No ei, mut kun pitihän mun nyt auttaa. Totta kai. Jos toinen oli tuskissaan. Totta kai pitää. Mä huomasin niinku siinä, kun kaikki oli vielä hereillä tai juttelta, ja sit mä olin siinä niinku, mä otin lusikas siinä. Siinä mä huomasin, että okei, että nyt on niinku joku puhelin taskussa. Ai huomasit. Ja mä aha. Sitten mun käsi vaan osui siihen, niinku, kun mä käännyin jotenkin. Sitten mä pidin sen siinä silleen, että osuu. Ihan vaan perus. Sitten... Joo. Mutta ei siitä sen enempää. Mut siksi mä olin aamulla, mä olin vaan silleen... Sitten kun meidän piti mennä niinku 2 röökille, niin sit OP huomasi, että me ollaan menossa röökille, niin sitten sekin tuli sinne. Mutta ei se niinku haitannut mitään. Niinku. Voisitko sä niinku kuvitella jotain muutakin sen kanssa? En. Mikset? No tekisitkö uudelleen? Don't lie, bitch. Kyllä mä voisin ehkä uudelleen Mä tehdä. tiedän, että tosta lähtee kierre. Ei lähe. Lähtee. Ei lähe. Lähtee. Siivosko Mut se siinä on- jälkeensä? Siis joo, sitten niinku... Sit kun sä tuli niinku omiin housuihin tai silleen. Niin. Joo. Vähän silleen nästi ajatus. Niin. Mutta- Vähän. No, täytyy sopeutua tilanteeseen. Se oli kaunis hetki. No varmasti oli. Ai voi. Mut mä niin tiesin. Vittu. Ei ois pitänyt. Miksei? En mä tiedä. Tää ympäristö ehkä. Kadottaako? No ei silleen. Mutta ois voinut jättää tekemättä ehkä. No mut sä teit se anyway uudestaan kohta. Niin ehkä. Päivä tai 2. Niin sä taas mulle silleen... Mä tein sen taas. No mut sellaista sattuu.